Mikä meno? Vittu puhun nyt kunnolla jo saatana. Älä nyt kuole. Pois niitä, se on selvä. Babe. Kuole. Mulla oli tärkeitä asiaa, nyt vittu kuuntelit ja sä puhut kunnolla. Marko. Piestä. Vittu mulla ei ole oikeesti saatana. Marko piestä. Täällä hei. Karju kuole. Riisu karvas kaikki. Älä viitti. Älä mun vittuile. Mä oon Marko. Mä haluan panna sua kakkoseen. Mutta älä ota sitä tosissas. Älä luitas vetäne minnekään tänne päin, koska täällä on Pyystänen Marko. Pistää sulle kunnon hoidot pystyyn. Tää on Pyystänen Marko. Täällä pistää kunnon hoidot pystyyn. Okei, no voiko nyt puhua kunnolla? Äläpä kuule viitti mulle muuvi peikka. Oi vittu puhun nyt kunnolla, nyt on oikeesti tärkeitä asiaa saatana. Äläpä kuule. Ei. Älä mulle sano tuosta saa. Tämmöisellä vittu olakkaan, mutta puhun nyt kunnolla. Pois niitä, mä saisit selvää, älkä tolle. Taas teit mitä? Mitä sä haluat musta? Vittu, kuulet vittu persettä vaikka. Minä annan sulle kuule persettä vaikka kahdesta takaa. Okei, mä tuun sitten siihen. Jääkö Anttila Suomen 12 päivällä aamulla? Voidaan mennä vähän shoppailemaan naisten alusvaatteita. Joo, mennään kuule. Mulla on mulle kuule taaskin, että ringit, mistä sä otit antaa mulle, että voi vittu. Vittu mä oon sitä odottanut. Ai niitä ei kuulu huonosti. Mä oon sitä vähän niinku odottanut. Mona Liisan kattoo. Teitä päin. Vittu, laita sen kännykkä kunnolla, kun ei kuule. Että kun Mona Liisa kattoo teitä päin. Mä puhutaan taas. Mona Liisa. Häh? Äijää, täällä ei kuule ostella. Meistä ei kuulu yhtään mitään. Mutta antaa mennä nyt. Antaa palaa vaan kuule. Heipä hei. Kukkonen. No heipä hei. Haluja. Mitä? Aika hyvä tilanne on menossa. Mitä? Sen jälkeen. En mitään kuule, mä en yhtään tiedä mistään mitään.